No niin, morjens täältä Tankavaarasta ja niin kuin näkyy tuossa taustalla on Kultamuseo. Lähdetään käymään siellä vähän katsomassa, minkä näköinen paikka se on. Ihan mahdottomasti ihan siellä tietenkään passaa kuvailla, kun se on museo. Mutta otetaan se mitä saadaan ja tänne ollaan tultu taas tosiaan Jomsa-biilillä ja kulku jatkuu, kiitos sponsorin Polar renkaitten. Niin. Mutta siitä sitten enempää, niin lähdetään katsoa tuo museo. Kultamuseo on saanut alkuunsa 1973, mutta nämä rakennukset ovat tähän saaneet alkunsa vasta 80-luvulla. Museo kuuluu myös tällainen ulkomuseoalue, jota lähdettiin katselemaan ensin. Täällä ulkomuseossa on tämmönen hauska patsas ja en tiedä onko tämä tosiaan laitettu ihan tarkoituksella, mutta jotenkin ainakin näin kullankaivaja jotenkin miellyttää tämä ajatus, että se on tuo työmaan vesi vähän tuommoista sameaa. Hieman poliittisesti latautunut ehkä, mutta täällähän on veneitäkin. Pitääpäs käydä kurkkaan nuo seuraavaksi. Lähinnä kiinnitti huomiota, että siellä on Petranella, mikä on tietenkin Lemmenjoella tuttu vene nimi. Tai oli, en mä tiedä muistaako kuinka moni niitä, mutta jaha, jokiveneet. No niin. Siinähän on Petranella. Joo. Lulloja. Siinä on vanhempaa ja uudempaa. Jännä, että vesivanerista tehty lulla tuolla takana. Lulla on siis tämmönen enemmänkin Jenkkilässä käytetty vähän tommosen vähemmän veden tai sankkosyötteisen veden kullanhuuhdonta väliin. Omituisempi näky vieres konsepti mulla. Junarata, tai siis eihän tämä junarata, tämä on hyvin pieni. Akseliväli on kyllä. Ja tämä rata on kyllä solmuilla. Eikä se tai oikein kauas mennäkään. Mä tain kävellä vahingossa takaisin Kultakylään. Mä täytyy varmaan kääntyä ympäritte. Tuossa on niin, onko tämä se kuuluisa mutterikämppä, mistä ne puhuu? Taitaa olla. Joo, nyt taas käydään niin, katsotaan. Joo, käännetään takaisin ja mennään takaisin tuonne museolle. Ei me tuonne Kultakylään lähetä kyllä. Seppä ei ole nyt paikalla. Ei saa terotettua lapio eikä hakkua. Jaa, täällä on joku homma. Mikäs tää? Ai, tässä voi vaskata. Vaskuupaikka touristeille. Ja ohjeekin vaskauksia. Katsotaan onko ne hyvät ohjeet. Joo. Joo. Ja no, käellä sekoittaminen. Ei se huono ole. Itse ei yleensä jaksa. Eli ole kovin savista maata. Sitten mä möyhin sen vielä. No, kyllä noilla varmasti jotakin löytää. Siinä on ränni vähän nostettu korkealle. Taitaa olla rekvisiittaa tämä. Että pääsee tuo junaan. Tässä meni joskus ainakin semmoinen turisteille. Ja itsekin joskus. No 97 istuskellut sen kyyseen. En tiedä kulkeeko se ennen. Konekaivuvehkeinen. Tuollakin tutun näköinen härväli. Tuomeen, tai en tietääkin. Katsotaan, tässä on rumpuseula ja hihnakuljet ja toinenkin rumpuseula siellä taustalla. Mistähän nämä on tullut tänne? Onko ketjuvetoinen ja sähkömoottori, onko ABB vai mikä? Sternbergi. Eipä sitä erota. Rihla on... Ei ole kauhean. Jaa, tässä on 2-kerroksin tämmönen. Jo tähän homma toimii sille, jos joku ei vielä tiedä. Kaivinkoneella nostetaan maata tuonne, siellä on päällä semmoset, itse asiassa me saatiin nostettua. Siellä on päällä semmoset, niinku tuommoiset rauat, ehkä näkyykin siinä. Ja siihen kaivetaan traktorilla tai kaivurilla maata ja isot kivet tippuu tähän missä me seison. Ja hienompi hiekka menee tästä tämän tuubin läpi tuonne rumpuun, jossa se sitten seulotaan. Tuolla kyseisellä on pikkureijät tai tämmöiset pyörät reijät. Siitä tulee hiekka ulos tähän seuraavaan kerrokseen, jossa se seultuu vielä alas ja sitten se tippuu tähän loossiin. Ja tässä ihan alla niin näkyykin näin päin menee ränniä. Niin se tulee ulos tästä näin ja sitten siinä tapahtuu se rikastaminen ja jätemaa menee tonne eteenpäin. Tässä on vähän sillä, tai tässä itse asiassa varmaan ollut muuten sillä lailla, että tästä on kääntynyt, koska kivet tippuu tuohon täältä rummun sisältä tässä lajita, mikä tulee ulos, niin tippuu tuohon päähän. Muutenhan se olisi siellä rihiloissa ja ränneissä melko pian, mutta sitä varmaan tulee siinä konekaaviyhtiössä melko paljon.
No tässä on toisen tyyppinen design. Tässä on ihan sama idea. Tässä syötetään hiihnakuljettimelle tuonne traktorilla lapiolle jollakin. Menee tonne ja niin sanotut karhunrauvat tai grizzlybaarit tossa. Isot kivet. Hetkinen, tämä on muuten vähän huonosti asennettu. Tässä on vaara, että kivi tulisi tähän maton alle, mutta kylläpä se sitten muljahtaisi. Ei ole vaan kovin, pitäisi olla korkeammalla. Mutta joo, joka tapauksessa niin tippuu tänne ja täällä taitaa olla pohjassa tuossa reikä, mistä tulee se rikastelu. Se ränni on varmaan ollut tässä jotenkin näin ja laskenut tuonne tai tuolle puolelle. Tämmönen pikainen oppitunti tämmöistä isommista pesulaitteista. Muistaakseni tämä on Ara, kun tämä oli tämä vehkeen nimi. Ja tää on kyllä erikoinen kaivuri. Mä nähnyt tämmöisen kerran toiminnassa Lemmenjoella. Tää on silleen jännä, että se nostaa noin renkaat ylös ja tuo vatta ikään kuin tipahtaa maahan. Ja sitten se ikään kuin toimii stabilisoinnin ja se pystyy kaivamaan sillä lailla. Nyt sillä on niin kuin näyttää, niin renkaat on nostettu ylös. Ja tää on kyllä todella hurjan näköinen viritys. Extreme koneliike. Miksi mulla tulee mieleen, että tämän nimi oli Ara tämän vehkeä, mutta ei kun Pingon. Mikähän se Ara sitten? Se on joku toinen vehke. Oi. Takalamppu on mennyt. Jaha, täällä on rekivehkeet ja ränniä. Tämä taitaa olla aitana tämä ränni lähinnä. Mutta joo, silloin vehkeellä on mätetty varmaan maata. Onkohan tää Lemmeiltä tullut? Siellä oli näitä useampikin muistaakseni. Työkone lukee tuo. Pingoon. Joo. No täältä löytyikin hieno peli. 3,5 tonnin telamaasturi. Huippunopeus 17,2 kilometriä. Tiellä pääsee 2,5 kilsaa, maastossa 150 kilsaa etäistä. Eli luultavasti polttoaineen kulutus on per 100 niin melko raju. 27 000 valmistettu näitä. Mä mietin, että onko tää nyt se vehe, millä ne veti tuota, katsotaan. Joo, kyllä. Se oli tää Lemmen ensimmäinen kaivinkone. On viety tämmöisellä vastaavanlaisella niin jäkäläytsiin kaivamaan kultaa siitäkin. Hieno tarina, kannattaa lukea. Nyt en muista kirjaa, missä se on kirjoittu, mutta varmaan löytyy, kun vähän googlettelette. Onko täällä jotakin? Tuossa itse asiassa tuonne vissiin saisi mennä vähän lähemmäskin. Tässä se on käy sisään paitsi porot, mutta en ole ihan varma, kumpaan kategoriaan me menen. Täällähän olikin mielenkiintoinen merkki. Mä luulin, että tässä on vaan joku näyttelypatsas viety pois ja tässä oli kiertovesijuttu ihan selvästi. Mutta tää olikin vähän eksoottisempi. Tämä oli tämmönen kultakaivos tuolta Egyptin maalta. Onpas jännä. No, eipä siitä sen enempää, mutta olipas. Siinä on kyllä tosiaan ihan selvästi. Sehän on niinku ränni toi. Siihen on kiviin niin kivenrekoihin kulta jäänyt sieltä sitten varmaan harjailtu jollakin. Siinä on ollut plakaatti tuossa. Kaikkea jännä. Siirryin seuraavaksi museon sisätiloihin, missä näyttelyt alkoivat tällaisella näyttelyllä, missä esiteltiin Lapin kullan löytymistä. Seuraavaksi siirryttiinkin eteenpäin, missä on välineesittely ja sieltä löytyy muun muassa viimeinen vastaus tähän kysymykseen, miksi tuota heittolautaa sanotaan, se on kuulemma luomalauta. Täällä oli tämmönen kartta kulta-alueesta. Kattokaapas mikä täältä puuttuu. Tyhjää. Näin pitkän linjan kullan huuhteena silmiin pisti muutamat tällaiset hieman poliittisesti latautuneet viestit, mitä museossa oli. Niin, täällä on vähän imuroppauksestakin juttu. Tää on toki vedenalaista ja ruotsalaista näköjään tämän laittanut käyntiin täällä. Siinäpä todella tuo imuropainen yksinkertaisuudessaan periaate. Mies työn touhu. Seuraavaksi vastaan tuli pieni näyttely, missä esiteltiin tunnetumpia Lapin kullan huuhtoja historian lehdiltä, sanotaanko näin. Ja kyllähän sillä monta tuttua nimeä olikin. Seuraavaksi tällainen pieni infoisku vielä Lemmenjoestakin löytyi ja siinä kerrottiin tästä konekaivuusta eri toteen. Täällä olikin tämmöinen mielenkiintoinen Petkelen mylly, eli englanniksi hammermill. Ajatus, että tuossa tuo pyörinä jutut ja nostaa tuota tankua ylös. Jossain vaiheessa se pääsee lipsahtaa alas ja se jysahtaa tuonne pohjalle muroskaan, mitä ikinä siellä onkin. Ja niin saadaan tommonen pasta, muhennus,
hiekkakasa, joka sitten voidaan rännittää perinteisesti. Tai nykyaikana kemiallisesti. Näyttelyihin kuului myös tällainen kiva ja mielenkiintoinen, yllättävän laaja kokoelma mineraaleja. Näistä oli kyllä todella mielenkiintoisia näytteitä. Lisäksi täällä oli tällainen pieni infoisku, missä näytettiin, että kuinka tiheää kulta on verrattuna esimerkiksi hiekkaan tai kiveen. Ja joka selittää siis tietenkin sen, että miksi kulta jää ränniin. Mä sanoin, että ne ratis, mitä me käytämme, on ihan järkeviä. Vanha tukokki käyttää. Tää onkin ihan mielenkiintoinen. Täällä on ympäri maailmaa koottu, niin kuin, mistä kaikkialta kultaa löytyykin. Tai näyttelyn nimikin taisi olla World of Gold. Onhan tuo kyllä hurjaa, kun sitä on jotenkin ei osaa ajatella, että huusantokulta on ympäri Eurooppaa, kun se tietenkin omaan napautuu, joten täällä Suomessa aina. Olisi hienoa päästä käymään noissa paikoista. Jakakaahan tätä videota jokaiselle ja pistäkää niitä peukkuja ja tilauksia ja tuolta alta ja kaikkea. Niin ehkä jonain päivänä meillä on kierrellä ja vähän kuvaillakin niitä teille. Tässä lueskelin Skotlannin kultarentauksia. Minusta on jännä, että melkein kaikki nämä isot kultarentaukset, tai mitä me tiedetään, modernin ajan voisiko näin sanoa, ne kaikki ajoittuu aika tuohon 1800-luvun loppuun. Mistä se johtuu oikein? Onko se siinä, että yksittäinen ihminen oli vähän niin kuin vapautunut jotenkin kuninkaan alta tai tämmöisen niin kuin valtakunnan alta vähän vapaammaksi? Että oliko siinä tietty aste liberalismia noussut, niin yksityinen pystyy rikastumaan hetkessä. En tiedä. Niin se on vaan minun enokin historiankirjoihin päässyt. 228 grammanen tuo Mika Telilän kanssa löysivät sinne. Mahdottoman komea hyppy. Tässä oli tämmönen kokoelma näitä ja jäljellöksiä. Mikähän juttu tämä on? Kiinnitti vaan semmoinen mielenkiintoinen pieni yksityiskohta huomenta, jos katsotte. Niin se on heitelty kolikoita, kauhea kasa, mutta tuossa keskellä, tuossa noin, on Saamelaismuseo Siidan lippu. Onko täällä jotakin poliittista aktivismia harrastettu? Tämä onkin mulle nyt vierasta seutaa totaalista. Mä tiedän, että Japanissa oli jotakin action. Kai tänne sajastuu. Saa se näyttely. Onpas kyllä. Wow. Vitsi, kyllä olisi mahtavaa lähteä kiertelemään maailmaa ja katselemaan näitä kaikkea. Siellä isojakin työmaata on. Jännä. Se oli semmoinen museokierros tuota. Täällä ulkona näkee ruvennut satamaan ihan kunnolla. Tai no, kunnolla satama. Mut joo, jos tämmöistä touhuista tykkäsit, että tuolla on ollut tietysti vaikka kuinka paljon nähtävää, että me ei kyllä aika lailla silmäilin läpi, vaan lueskelin mielenkiintoisemmat jutut ja otin vähän ideoita ylös sieltä, mitä kaikkea jännää voisi kokeilla ja tehdä. Mut joo, tämmönen museoreissu, että jos kiinnostaa, niin muistakaa painaa näitä peukkuja ylös alas sivuille päin ja tilata kanava.